4. luku. Kuun sörpin valossa. Theo avasi unesta pöpperöiset silmänsä. Missä ikinä hän nukkuikin, oli se hämärä paikka. Sen nurkat epäselvät, synkät. Hänen selkäänsä kolotti kummasti. Mistä tuo johtuu, hän mieti vaiteliaana. Hän vaihtoi hieman asentoaan ja räpytteli silmiään, jotta niiden maalaama sumea ja epäselvä näkymä selvenisi. Silloin hän huomasi makaavansa maasta jääräpäisesti kohoavan puun juuren päällä. Ilmeisesti heidän teltallaan ei ollut pohjaa. Niin. Teltta, Theo mietti, se oli teltta. Hän nukkui teltassa. Hänen älytessään tuon alkoivat eilisen tapahtumat tehdä vaivalloista paluuta hänen muistiinsa. Asiat palasivat yksitellen ja sekavasti. Theosta tuntui, ettei hän muistanut kaikkea, vain murto-osan. Ei edes sitäkään, hän tuumi. Se vähän mitä hän muisti oli sekoittunut yhdeksi epämääräiseksi amebaksi, joka nyt poukkoili ympäriinsä hänen kallonsa sisällä. Mikä oli syynä moiseen? Uupumus. Kenties, jos ei vika ollut hänessä itsessään, Theo mietti itsekseen. Hän heilautti silmäluomiaan jälleen edestakaisin, koittaen tehdä selkoa muodottomista möykyistä, jotka makasivat hänen rinnallaan, teltan karkealla, kylmällä permannolla. He olivat Germanian lapset. Käsitys löi Theoa, kuin sepän vasara alasinta. Silloin hän muisti kuinka ilta oli päättynyt ja äkillinen kiukun tunne täytti hänet päästä varpaisiin. Miten Josef oli saattanut tehdä tuollaisen päätöksen? Koko illan oli hän odottanut, että Josef nousisi ylös ja julistaisi tuon kapteeni Hemmon ja hänen viheliäät seuralaisensa niiksi maanpettureiksi ja rikollisiksi, keitä he olivat. Mutta sen sijaan, juuri kun Theo oli ajatellut Josefin viimein niin tekevän. Silloin kun hän oli tuona ratkaisevana hetkenä avannut suunsa, oli hän suostunut lähtemään miehen matkaan. Theo ei voinut käsittää kuinka joku niin luonnollinen johtaja kuin Josef voisi tehdä moisen virheen. Koskaan ennen ei Theo ollut kokenut tarvetta ja halua vastustaa Josefin sanaa. Ajatus oli outo, jopa hieman pelottava. Ahdistuksen tunne sai nyt puolestaan vallan hänen kehossaan, kiukun väistyessä pois sen tieltä. Hetken hän jopa mietti, oliko mahdollista, että Josef ei ollutkaan sopiva päätösten tekoon, mutta moinen ajatus pakeni hänen päästään yhtä nopeasti kuin oli saapunutkin, tai nopeammin. Ei, hän totesi ja pudisti itsekseen päätään. Josefilla oli jokin suunnitelma, täytyihän hänellä olla. Ajatus oli rauhoittava, vaikkakin kieltämättä hutera. Theon mietiskelyn katkaisi eriskummallinen ääni, joka kantautui hänen kuultaviinsa jostain teltan ulkopuolelta. Hän höristi korviaan ja hiljeni mietteissään, jotta kuulisi ilman esteitä. Laulua, se oli laulua. Hänellä ei ollut aavistustakaan, mistä laulu kertoi. Yksikään sen sanoista ei merkinnyt hänelle mitään. Silti hän kuunteli ja yritti parhaansa selvittää sanojen tarkoitusta. Tässä silti tuloksettomana, aivan kuin kuullakseen laulun sanat selvemmin, hän usutti itsensä teltan oviaukon luo ja kerättyään hetken rohkeutta tirkisti ulos. Noin tusina miestä tanssi teltan ulkopuolella, ehkä kivenheiton päässä siitä, missä Theo tällä hetkellä makasi. Moni heistä oli muodostanut pienen piirin, kun taas muutama seisoi sen ulkopuolella ja taputti käsiään. Vaikkei Theo puhunut heidän kieltään sanallakaan, hän silti tunnisti sen olevan mitä todennäköisemmin Puolaa. Kuinka kummallista, Theo mietti itsekseen. Laulu kuulosti kauniilta, vaikka se laulettiinkin vähempi arvoisella kielellä. Se oli hilpeä, mutta silti Theo osasi aistia tilkan surua sen sanomassa. Mitä tuo tilkka merkitsi, sitä Theo ei voinut kertoa. Siinä samassa Theo sai päähänpistoksen. Hän ryntäsi takaisin teltan perukoille ja kaivoi repustaan pienen muistivihkon. Hän oli ottanut sen mukaan herra Steinikkelt, samoin kuin puoliksi kulutetun lyijykynän, jonka hän nyt myös kaivoi esille. Hänen ryömiessään takaisin teltan suuaukolle kuuli hän Ludvigin mumisevan jotain puoliunessa. Theo, sinäkö se olet? Noi olivat ainoat sanat, jotka hän pystyi pojan samalluksesta saamaan selville. Ole vaiti ja tule katsomaan, hän tiuskaisi vieressään makaavalle pojalle. Tämä jupahti jotain hämmentyneenä ja käänsi kylkeään. Hyvä vain, Theo ajatteli tai kenties sanoi. Hän ei ollut asiasta varma, niin kiireesti hän halusi toteuttaa suunnitelmansa.
Theo luikahti takaisin teltan oven suun luokse. Siellä hän asettui maahan hyvään asentoon ja kuunteli korvat höröllä mitä miehet lauloivat. Saatuaan sävelestä taas kiinni, hän laski kynänsä vihkon sivulle ja alkoi kirjoittaa. Theo kirjoitti ylös sen mitä kuuli, niin hyvin ja niin siististi kuin vain kaikki yllä mainitut tekijät huomioon ottaen kykeni. Välillä hän tippui pois kyydistä ja pääsi korjaamaan kirjoitustaan vasta kun noi sanat toistettiin, eikä hän siltikään ollut varma oliko se, mitä hän oli saanut ylös paperille varmasti juuri mitä laulun sanoissa oli laulettu. Kun laulu oli ohi, miehet alkoivat laulaa jotain uutta laulua. Tästä ei Theo piitannut. Sen sijaan hän keskittyi, parhaan taitonsa mukaan, korjaamaan sitä minkä oli saanut jo raapustettua paperille. Siinä luki suunnilleen näin. Hyvästi, hyvästi, hyvästi haukat. Ohi vuorien, metsien, laaksojen lentäkää. Soi, soi, soi pieni kello. Minun pieni leivoseni. Jossain rannalla Mustanmeren. Ratsulleen nuori kasakka nousee. Sanoo hyvästi rakkaimmalleen. Ja vielä rakkaammalle Ukrainalleen. Hyvästi, hyvästi, hyvästi haukat. Ohi vuorien, metsien, laaksojen lentäkää. Soi, soi, soi pieni kello. Preeria minun. Soi, soi, soi. Asteriski kyseinen teksti on oikein kirjoitukseltaan oikein, toisin kuin se, jonka Theo tuolloin ylös raapusti, vaikkakin sen väärin sijoitetut jakeet on pidetty samassa järjestyksessä kuin Theon alkuperäisessä kirjoituksessa. Kyseinen teksti on myös käännetty Puolasta suomeksi lukemista varten. Theon ollessa valmis, hän katseli kirjoittamaansa ylpeänä. Hetken kirjaimia ihailtuaan hän repäisi vihkon sivun irti ja taitteli sen taskuunsa. Joskus vielä käännän tuon saksaksi, hän tokaisi itselleen. Toivoen jonkun muista lapsista heräävän puhetta kuullessaan. Kukaan hänen toveraistaan ei osoittanut elon elkeitä, joten hän kumartui alas ja höristi jälleen korviaan. Juuri kun Theo oli antanut ajatustensa edetä tuosta ensimmäisestä laulusta ja keskittynyt seuraavaan miesten veisaukseen, kuului jostain vihaista huutoa. Theo säpsähti ja hänen katseensa laukkasi hätäisesti pihan halki. Kapteeni oli rynnännyt ulos yhdestä teltasta ja karjui jotain miehilleen, jotka seisoivat kaikki nyt toimettomina, hölmöt ja häpeävät ilmeet kasvoillaan. Se mitä kapteenin ikääntyneistä kasvoista oli jäljellä hohti kirkkaan punaisena. Theo oli näkevinään muutaman miehen poskijänteistä katkeavan, niin hallitsemattomasti hän raivosi. Hänen huutonsa jatkui koko miehen matkan, telttansa oviaukolta aukion keskelle. Se oli saanut miehet lopettamaan laulunsa, ja nyt he seisoivat lähinnä nolostuneen näköisinä siinä samassa piirissä, jossa olivat vielä hetki sitten rällästäneet. Kapteeni oli nyt tavoittanut miehet. Hän teki käsillään jotain merkkejä, ja näytti määräävän koko sakin eri tehtäviin. Miehet tekivät työtä käskettyä ja säntäilivät sinne tänne, pää kolmantena jalkana. Hetkessä koko metsäaukion keskusta oli tyhjä, lukuun ottamatta kapteenia itseään, joka seisoi aukion keskellä yksin ja tyytyväisen näköisenä. Tai ainakin näin Theo päätteli. Kapteenin kasvoista oli vaikea kertoa elikö hän elämänsä parasta päivää vai sen huonointa. Hetken kapteeni seisoi paikoillaan ja katseli ympärilleen. Sitten hänen silmänsä huomasivat Theon. Siinä samassa hän alkoi harpeaa Theon luokse, sama tulkitsematon ilme tulkitsemattomilla kasvoillaan. Theo ei tiennyt mitä tehdä. Hän mietti takaisin teltan sisälle säntäämistä, mutta ajatus oli tullut hänelle liian myöhään. Kapteeni oli jo selvästi nähnyt hänet joten mitään hyötyä moisesta paosta ei olisi. Theo jähmettyi paikoilleen ja vain tuijotti vanhaa miestä, joka porhalsi häntä kohti. Sitten kapteeni olikin jo hänen luonaan. Mies kumartui hitaasti hänen tasolleen ja tokaisi sitten kireällä äänellään. Tule tänne. Poika. Miksi? Theo vikisi. Hän ei ymmärtänyt mitä vanha mies voisi häneltä haluta. Tuskin hänestä olisi mihinkään kapteenin mahdollisista tehtävistä. Samalla hänet valtasi uusi tunne. Se ei ollut kiukku eikä ahdistus, vaan pelko. Täysi ja anteeksiantamaton pelko. Ei mitään kysymyksiä. Ei ainoatakaan. Kun minä sanon että teet jotain, niin sinä teet sen. Ymmärsitkö? Kapteeni oli sanavalinnoissaan tyly, mutta ei turhan vihainen. Ei ainakaan siihen raivoon verrattuna, jonka Theo oli nähnyt vain hetki sitten. Se selvä,
Theo vinkui, nousi varovaisesti jaloilleen ja asteli vielä varovaisemmin kapteenin luokse. Tämän ainokainen harmaa silmä tuijotti Theoa terävästi hänen näin tehdessään. Kun Theo viimein saavutti kapteenin, nyökkäsi tämä hyväksyvästi. Seuraisitko minua, poika, hän kysyi ja alkoi sitten kävellä kohti aukion reunaa. Theo ei tiennyt oliko hänellä todellisuudessa mitään muuta vaihtoehtoa, joten hän seurasi kiireesti miehen kannoilla. Mies kyllä kuulosti paljon mukavammalta kuin aiemmin, hän mietti hätiköidessään kapteenin perään. He kulkivat pitkin mutkikasta ja huonosti hoidettua metsäpolkua. Theo ei ollut varma oliko se sama polku, mitä pitkin heidät oli eilen saatettu kapteenin leiriin. Hän epäili niin, miksi muuten kapteeni olisi hänet tänne tuonut. Pohtiessaan asiaa oli hän vähällä kompastua. Polku oli puiden oksien, kivien ja käpyjen tuuheassa peitossa. Näistä esteistä huolimatta kapteeni loikki eteenpäin, kuin määrätietoinen rusakko. Mikään monista esteistä ei tuntunut miestä piittaavan. Hänen oli täytynyt kulkea tällä polulla usein ennenkin, Theo mietti. Tai sitten kapteeni vain tiesi kuinka kulkea metsässä. Molemmat vaihtoehdot tuntuivat Theosta yhtä mahdollisilta. Ajattelin, että haluaisit nähdä minne noi rellestäjät määräsin, sanoi kapteeni. Se oli ensimmäinen kerta, kun mies oli avannut suunsa heidän lähdettyään leiriltä. Theo oli ymmällään, mutta ennen kuin hän ehti kysyä mitään mieheltä, täyttyivät hänen silmänsä vedellä. Ihmeissään Theo räpytteli niitä. Nyt ne tuntuivat kuivilta, epänormaalin kuivilta. Sen lisäksi ilma hänen edessään näytti oudon samealta ja sen oli täyttänyt outo haju. Mitä tapahtuu? Kysyi Theo. Samalla hän pyyhkäisi jälleen kostuneet silmänsä kuiviksi kämmenselällään. Tule ja katso, vastasi kapteeni, joka oli nyt pysähtynyt seisomaan kiven päälle Theon eteen. Theo puhdisti silmänsä viimeisen kerran ja katsoi sitten. Puut heidän edessään harvenivat. Niiden takaa avautui suuri kellanruskea pelto, joka parhaillaan riehui oransseis liekeissä. Ne kurvottelivat taivaalle. Nousten niin ylös kuin kykenivät, kunnes kesäaamun levoton tuuli pakotti ne jälleen alas. Ilman täytti palavan vehnän haju, sekä sakea musta savu, joka kohosi hitaasti ylös pellosta, ja jonka pysäyttämisessä itse tuulikin oli kyvytön. Theo tuijotti roihuavaa peltoa mykistyneenä. Kysymykset laukkasivat hänen päässään, mutta aina kun hän oli kysymäisillään yhtä, pilkisti esiin 3 uutta. Lopulta hän päätti vain olla hiljaa ja tuijottaa liekkejä. Hän näki kuinka muutama kapteenin miehistä hääräsi jotain pellon reunassa liekkien luona. Hän kuuli heidän huutavan toisilleen jotain ja heiluttavan käsiään. Ylipäätään koko näky oli Theolle käsittämätön. Etköhän ole nähnyt tarpeeksi, sanoi kapteeni. He olivat seisseet paikoillaan sanattomina jo jonkin aikaa. Mutta miksi? Miksi poltatte peltoa? Theo ei saanut kysymykselleen vastausta. Sanottuaan sanomansa oli kapteeni kääntynyt ympäri ja aloittanut paluun takaisin kohti leiriä. Theo säntäsi tämän perään ja kyseli kysymyksiä kysymyksen perään, niin monta kuin hänen huohottava hengityksensä hänen salli. Kapteeni puolestaan oli vaiti. Hän kulki rauhallisesti koko matkan takaisin leirille, kääntymättä kertaakaan taakseen. Ei edes varmistaakseen, että Theo yhä seurasi häntä. Toisaalta Theon jatkuvat kysymykset kyllä tekivät sen faktan sangen selväksi. Kun he viimein saapuivat takaisin leiriin, pysähtyi hän kuitenkin odottamatta. Theo, joka ei ollut moiseen varautunut, törmäsi suoraan miehen selkään. Tämä kääntyi ympäri ja tarttui häntä olkapäistä kiinni. Sitten hän kumartui jälleen Theon tasolle. Mene telttaasi ja herätä ystäväsi. Lähtömme on noin tunnin päästä. Ole siis nopea. Tämän sanottuaan kapteeni nousi ylös, kääntyi kannoillaan ja käveli telttaansa. Näin alkoi viisikon matka nälkäarmeijan seurassa. He saivat pian kuulla, että he olivat kiinni jäädessään olleet noin 3 kilometrin päässä Grunbergin kaupungista. Ludwigin päätelmät siitä, että he olivat matkanneet liikaa etelään, olivat siis käyneet toteen. Matka etelään kuitenkin jatkui, sillä kapteeni halusi ensiksi kulkea Breslaun kaupungin luota. Kapteeni oli nopeasti tullut siihen tulokseen, että lapset voisivat elää turvassa Lembergissä. Tämä kertoi, että nälkäarmeijalla oli siellä tukikohta, jossa he voisivat elää ainakin jonkin aikaa piilossa järjestyspoliisin valvovalta silmältä. Kaikki eivät olleet yksimielisesti kannattaneet ajatusta.
Sekä Ludwig että Sophie olivat pistäneet vastaan ja pysyneet tiukasti kiinni siinä suunnitelmassa, jonka herra Steinike oli heille laatinut. Theo itse ei myöskään pitänyt ideaa vedenpitävänä, mutta seurasi silti Joosefia, joka kannatti suunnitelmaa. Theon lojaalisuus ei ollut paljoa horjunut, vaikka hän oli sisimmässään myös alkanut kyseenalaistamaan Joosefin päätöksiä. He vaelsivat lähinnä vain yön turvin. Aamun koittaessa he valmistelivat lepopaikan ja nukkuivat. Kun päivä kääntyi iltaan, heräsivät he ja jatkoivat matkaansa. Silloin tällöin heidän lepopaikkansa olivat valmiiksi rakennettuja. Theo oppi pian, että nälkäarmeijalla oli valmiita piilopaikkoja tasaiseen tahtiin halki Saksan. Aina ei kuitenkaan tällaista lepopaikkaa ollut saatavilla, ja silloin he nukkuivat paljaan taivaan alla. Se oli juuri yksi näistä taivas alla nukkumispäivistä. Juuri se päivä ennen heidän saapumistaan Breslauhun. Kun Theo heräsi kesken uniensa siihen, että kaksi ihmistä keskustelivat lähellä häntä. Sillä aurinko porotti taivaalla kirkkaasti, oli Theon vaikea saavuttaa unta uudelleen. Kun Theo totesi uudelleen nukahtamisen mahdottomaksi, keskittyi hän kuuntelemaan ympäristöään. Hämmennyksekseen hän totesi kuulemansa keskustelun olevan saksaksi, mutta vain toinen äänistä, se joka kuului kapteenille, oli Theolle ennestään tuttu. Theo raotti silmiään ja kurkisti eteensä, mutta hänen sen hetkisestä asennostaan oli toivoton yrittää nähdä mitään. Hitaasti ja varovaisesti, jotta ei tulisi huomatuksi, hän käänsi itsensä ympäri ja tirkisti jälleen ulos silmäluomiensa raoista. Kahdella puisella jakkaralla, noin 5 metrin päästä Theon makuupaikasta, istui kaksi miestä. Keskustellen hiljaisella, mutta kiihkeällä äänen sävyllä. Toisen miehistä Theo tunnisti kapteeniksi. Tämä istui selin teon ja piteli kädessään piippua, jota hän välillä pysähtyi tapruttelemaan. Toinen miehistä oli Theolle uusi. Tällä oli omenanmuotoinen nenä ja likaisen ruskeat hiukset, jotka näyttivät olevan harvenemaan päin. Miehen pyöreällä kuonolla lepäsivät yhtä pyöreät silmälasit, joiden sangat näyttivät Theosta vääntyneiltä. Miehen soikeita kasvoja piristivät pulleat posket, joita peitti roiske ruskeita pisamia. Yllään miehellä oli kastanjan ruskea puku, joka ei Theosta lainkaan tuntunut tilanteeseen sopivalta. Ei siis lainkaan kaukana täältä? Kysyi kapteeni tokaisevasti. Ei laisinkaan, vastasi tulokas. Juoksin tänne niin pian kuin pystyin. Kun sain kuulla siis, hän pysähtyi korjaamaan. Uskoin teille olevan tiedosta hyötyä. Olitte oikeassa, olen hyvin kiitollinen teille siitä. Meidän on kuitenkin toimittava nopeasti, jos haluamme ehtiä, vastasi kapteeni. Aito kiitollisuus oli kuultavissa jopa hänen vanhan aksenttinsa ja mysteeristen manerismiensa läpite. Meillä ei tosissaan ole paljon aikaa, sanoi uusi mies. Kapteeni nousi yhtäkkiä seisaalleen ja heilauttamalla kättään, kutsui paikalle sen illan vahdin pitäjän. Theo painoi päänsä maahan ja pidätti hengitystään mieheen, jota kapteeni kutsui nimellä Synek, marssiessa hänen ohitseen. Kapteeni sanoi tälle jotain puolaksi ja osoitti sitten kohti metsän rajaa, joka näkyi puiden lomasta. Synek lähti osoitettuun suuntaan. Kulkiessaan mies kiiruhti vauhtiaan, eikä kulunut kauaa kun tämä oli jo kadonnut puiden siimekseen. Kapteeni kääntyi uudestaan tulokkaan puoleen ja tokaisi hänelle, seuratkaamme. Se on kai viisasta, vastasi tulokas hermostuneesti. Sitten myös hän nousi jaloilleen ja molemmat miehet lähtivät ripeästi Synekin perään. Hetken Theo vain makasi maassa, miettien tilannetta. Pureskellessaan kuulemaansa, hän tarkasteli ympäristöään valppain, virkein silmin. Muita vahteja ei näkynyt, hän pani silmälle. Aika oli kypsä. Hitaasti, hyvin hitaasti Theo nousi jaloilleen ja loi viimeisen varovaisen vilkaisun ympärilleen. Ei ketään, hän vannoi päässään itselleen. Ei ketään. Mutta juuri kun hän oli lähtemässä kapteenin perään kutsui, hento ääni jossain hänen nimeään. Theo. Theo, mitä teet? Ääni oli Sophien. Et kai vain ole aikeissa karata? Ei, en ole, mutta ole hiljaa, Theo vastasi kuiskaten. Sophie näytti olevan ymmällään. Seuraa minua, Theo supisi, miettimättä juuri mitä sanoi. Varovaisesti myös Sophie nousi ylös jaloilleen ja hiipi Theon luokse. Mitä meinaat? Tyttö kysyi uudelleen. Kuulin juuri jotain kiinnostavaa. Tule mukaan,
mutta älä puhu sanaakaan, sanoi Theo jälleen kuiskaten. Sitten hän lähti hitaasti hiipimään siihen suuntaan, mihin kapteeni ja tämän seuralaiset olivat menneet. Sophie seurasi hitaasti perässä, edelleen yhtä ymmällään siitä, mitä oikein oli tapahtumassa. Heidän kaksikkonsa saapui pian metsän reunalle, jossa pienen pensaikon takana häämötti ohut ja mutkikas maantie. Maantieltä kuului keskustelun ääniä, mutta missä he seisoivat oli mahdoton nähdä, mistä äänet kantautuivat. Tuossa, Theo tokaisi vaietusti ja osoitti sormellaan pientä polkua, joka alkoi heidän edessään ja hävisi jonnekin pensaikon uumeniin. Ilmeisemmin se johtaisi heidät tielle. Yhdessä he kaksi kumartuivat ja vuorotellen sujahtivat varpujen sekaan. Hetki kului, ennen kuin se saavuttivat polun pään. Se loppui äkisti ojaan, joka reunusti hiekan peittämää tietä. Theo asettui maahan vatsalleen ja Sophie seurasi perässä. Nyt pystyivät he molemmat näkemään helposti tielle. Samalla kenenkään tiellä seisovan täytyisi lähes seistä heidän yllään, ennen kuin heidät näkisi. Tien poikki oli kaatunut puunrunko. Sen toisella puolella oli auto, jonka vierellä seisoi kaksi uniformupukuista miestä. Herra Wächter. Minkä uskotte tämän tehneen? Puhuja oli mies, joka seisoi heidän piilopaikkaansa lähempänä, mutta selin heihin. Miehen yllä oleva puku oli selvästi kuljettajan uniformu. Theo oli nähnyt samanlaisia ennen televisiossa, silloin kun Führerin kunniaparaateja oli näytetty. Täällä ei myrskyä, eikä muuten tuule, sanoi mies, jonka nimi oli ilmeisimmin herra Wächter. Epäilen, että asialla on ollut joku eläin, vaikka villisika, kenties karhu, hän jatkoi. Tuskin karhu nyt sentään, sanoi kuljettaja, hieman pelokkaasti. Ei syytä huoleen, naurahti herra Wächter ja taputti kuljettajaa olalle. Hieman helpottuneena kuljettaja naurahti, jonka jälkeen hän lähti kiertämään autoaan. Kuljettajan ollessa poissa tieltä sai Theo ensimmäistä kertaa kunnollisen silmäyksen herra Wächterin kasvoista. Herra Wächter oli hyvin komea mies. Hänellä oli suora ja siro nenä, sekä pienet siniset silmät. Hänen kasvonsa olivat erittäin sileäksi ajetut, ja hänen leukansa oli myös helposti huomattavissa. Hänen kulmakarvansa olivat vaaleat ja ohuet. Hänen hiuksensa eivät näkyneet, sillä ne olivat täysin suuren ja harmaan visiirihatun peitossa, jonka etusivua koristi metallinen totenkopaf. Uskotko, että pystymme siirtämään puun itse, vai soitanko apua, kysyi kuljettaja, joka oli nyt palannut tarkistuskierrokseltaan. Soita vain, vastasi Wächter. Turha meidän sotkea käsiämme, naurahti hän vielä perään, ja ojensi povitaskustaan kuljettajalle sikarin. Kuljettaja tarttui savukkeeseen ja naurahti itsekin hiukan. Onko tulta? Hän kysäisi sitten. Koskaan ei kuljettaja saanut sytytettyä sikariaan tai edes vastausta kysymykseensä. Kuului kaksi laukaisua ja molemmat miehet kaatuivat maahan. Sophie parkaisi jotain, mutta Theo ei sanonut mitään. Hän oli jähmettynyt paikoilleen. Pensaikosta heidän viereltään astuivat ulos kapteeni, Synek ja tuo uusi mies. Synek juoksi nopeasti autolle ja tarkasti sen läpikohtaisesti. Kapteeni jäi seisomaan ruumiiden ylle. Ei lainkaan hullumpi osuma Felix, tämä virkkoi ja kääntyi toveriinsa. Mies, jonka nimi paljastui olemaan Felix, naurahti hieman ja kaivoi sitten herra Wächterin ruumiin taskusta muistilehtiön. Selattuaan sen pikaisesti läpi hän ojensi STN kapteenille. Tuosta voi olla teille jotain apua, hän tokaisi vihkoa ojentaessaan. Kapteeni nyökkäsi ja sulloi sen taskuunsa. Ei mitään hyödyllistä, hihkaisi Synek, joka oli juuri nostanut päänsä auton etulokerosta. Selvä, vastasi kapteeni. Meidän olisi parasta palata leiriin ennen kuin joku muu ajaa paikalle. Vaistomaisesti Theo tempaisi itsensä ylös ja vetäisi Sophien mukanaan. Meidän on ehdittävä leirille ennen heitä, hän sanoi. Sophie ei vastannut. Ei edes väittääkseen vastaan. Tytön kalpeat kasvot näyttivät edelleen järkyttyneiltä. Juosten he palasivat leiriin ja asettuivat alas samoille paikoille, joilla olivat aiemmin maanneet. Muutaman tunnin kuluttua saapui kapteeni herättämään heidät ja ilmoittamaan heille saman tutun rutiinin. Tuntia myöhemmin olivat he matkalla, kulkien jonossa pitkin metsäpolkua kohti Lemberg, joka odotti heitä jossain tuolla kaukana idässä. Pelkkä kuun sirppi loisti taivaalla ja loi vähäisen valon heidän matkalleen.